Tervetuloa Turun yliopiston kieli- ja käännöstieteen laitoksen webinaarisarjaan Kieli on avain, koska maailma pyörii kielillä. Tässä sarjassa keskustellaan kielen ja kielten merkityksestä nykyaikana eri näkökulmista. Nyt syyskaudella on puhuttu erityisesti siitä, miksi opiskella kieliaineita Turun yliopistossa. Ja tänään meillä on aiheena aika jännä kokonaisuus, tekoäly ja konekääntivet. Ja miten ne voi palvella kielten ammattilaisia? Ja mitä mahdollisuuksia ne tuo? Ja missä ihminen on lyömätön ja missä taas ei? Eli korvaavatko tekoälysovellukset ihmiset kielialalla ja kielten ammattilaisina? Ja mukana keskustelussa on tänään niin Veronika Laippala digitaalisesta kielen tutkimuksesta. Huomenta. Huomenta. Ja Leena Salmi ranskan oppiaineista. Hei. Huomenta. Ja sitten muistakaa taas, niin kysymyksiä voi laittaa sinne Q&A-kanavalle pitkin matkaa ja käsitellään niitä sitten lopuksi tässä. Ensin on tämmöinen 15 minuutin suurin piirtein keskustelu. Ja se alkaa hyvin sellaisesta kaikkea helposta kysymyksestä, että mitä tekoäly on? Joo, no sehän on aika iso kysymys, mutta voidaan ajatella, että ne on joukkomenetelmiä, jotka kaikki oppii datasta. Niille syötetään isoin määrin dataa, vaikka kielimuotoista dataa, tekstiä, ja ottamaan mallia siitä, miten jotkut asiat on tehty siellä tekstissä tai datassa. Ne oppii tekemään samankaltaisia asioita uudestaan. Ja nyt tällä hetkellä neuroverkot on semmoinen menetelmäjoukko, jotka tuottaa kaikista parhaimpia tuloksia, mistä me saadaan uutisissakin tosi paljon lukea. Ja jos puhutaan kielimuotoisesta datasta, niin niiden kehittämisessä on kaksi vaihetta. Eli ensin tehdään tämmöinen yleinen kielimalli, jolle pyritään syöttää mahdollisimman suuret määrät niin sanottua raakadataa. Vaikka koko suomenkielinen internetti, niin monta miljardia sanaa, kun me vaan löydetään hyvälaatuista suomea. Sitten toisessa vaiheessa tästä saadaan sellainen yleinen kielimalli. Toisessa vaiheessa tämä yleinen kielimalli sitten hienosäädetään johonkin tiettyyn tehtävään, niin kuin vaikka konekäännökseen tai johonkin tiedonhakuun tai vaikka mielipiteiden tai tunteiden analyysiin, missä pyritään selvittämään, että puhutaanko jossain tekstissä vaikka ravintolasta positiivisesti tai negatiivisesti tai neutraalisti. Eli millaisia vaikka arvioit käyttäjät on antanut jostain tietystä ravintolasta, vaikka TripAdvisorissa. Joo. Joo. Jännä. Joo, ja tähän hienosäätämiseen, tähän sovittamiseen, niin siihen tarvitaan sitten vielä erikseen omaa dataa. Ja tähän sitten taas ihmisen pitää osallistua enemmän. Eli yleisesti ihminen merkkaa käsin teksteihin semmoisen vastauksen, mitä haluaisi, että se konekin oppii tekemään. Eli vaikka jos joku kirjoittaa internettiin, että en tykännyt tuosta ravintolasta, ruoka oli kylmää, niin me haluttaisiin, että se mielipide on silloin negatiivinen. Niin ihminen tekee tätä, ja sitten kun on riittävästi tällaisia käsin tehtyjä esimerkkejä, niin sitten tekoälykin oppii tekemään vastaavia analyysejä itse. Okei, niin, että mitkä sanat niin kuin viittaa siihen. Just tietenkin ensin, se on niin kuin, joo, ihminen opettaa. Eli siinä mielessä tekoäly on oikeastaan vain tukiälyä, koska se on ihmisen tekemää älyä ikään kuin sille koneelle. Niin, tämä on niin kuin tosi mielenkiintoista. No mutta siis sitten seuraavaksi kysyisin, että millaista tekoälyä kielialalla käytetään? No kaikki varmasti tuntee konekääntimet, niin kuin Google Translatorin. Ja niitähän voi kuka tahansa nykyään käyttää siellä netissä, ja ne toimii sitten välillä hyvin ja välillä huonosti, eli siinäkin näkyy se tukiälyasia. Ja tässä tämä sanasto on sellainen, että se kone kun se kääntää, niin se on käännin, eli se on laite, ja ihminen kun kääntää, niin se on kääntäjä. Samalla lailla kuin vatkain on laite, ja ihminen, joka vatkaa, on vatkaaja, sitten joo, näin niin, voisi ajatella. Mutta kun sä kysyit, että kielialalla miten niitä käytetään, niin konekääntimiä käyttää myös kielen ammattilaiset apunaan, esimerkiksi kääntäjät ja erityisesti asiatekstin kääntäjät. Eli silloin kun käännetään esimerkiksi tuoteselosteita tai käyttöohjeita tai vaikka lakitekstejä tai yritysten vuosikertomuksia. Ja tämä tapahtuu joko niin, että koneella käännetetään kokonainen teksti ensin kokonaan ja sitten ihminen muokkaa sitä tekstiä. Tai sitten niin, että sitä mukaan kun ihminen kääntää jotain tekstiä, niin se kone antaa aina lause kerrallaan ehdotuksia
konekäännökseksi, ja sitten ihminen voi muokata niitä siinä. Sitten ottaa niin kuin tavallaan sen yhden palasen sitä tekstiä muokattavakseen. Niin, eli siinä on niin kuin asiayhteys esimerkiksi, ihminen ymmärtää sen paremmin kuin se kone. Niin, ja ihminen näkee kokonaisuuden, niin tavallaan niin kuin sitten, että se voi muokata sitä aina sen kontekstin mukaan paremmin. Joo, ja näitä konekääntimiä kehitetään sekä yrityksissä että sit yliopistoissa. Meidänkin tutkimusryhmässä on tehty erityisesti näitä kielimalleja, jotka käytetään näiden konekääntimien perustana. Ja me ollaan myöskin kehittämässä sellaista chatbottia, joka pystyisi tuottamaan tekstiä, vaikka niin, että se osaisi tuottaa tenttivastauksen. Jos annetaan kysymys, niin se osaisi sanoa, mitä siihen kuuluu vastata. Ainakin sen mielestä. Aika jännä. Mutta toki meillä sitten on myös muita hankkeita. Esimerkiksi yksi toinen esimerkki voisi olla sellainen, missä me koitetaan kaikista erilaisista teksteistä, mitä internetissä on, niin automaattisesti tunnistaa, että millaisesta tekstilajista siinä on kysymys. Vaikka, että onko se neutraali uutinen, mikä pyrkii vaan raportoimaan kieltä, tai onko se mielipiteet sisältävä teksti. Ja yhteistä näillä kaikilla oikeastaan on se, että niihin tarvitaan sekä teknistä ymmärrystä, koneoppimisesta ja ohjelmoinnista, mutta myös kielistä. Eli tarvitaan molemmat puolet. Niin, eli se, että jos pitää hirveästi niin kuin koodaamisesta tai ohjelmoimisesta, niin siitä kuitenkin voisi yhdistää sen siihen niin kuin kielen, tai siis tarvitaan sitä kielen osaamista, että se ei tavallaan niin kuin riitä pelkästään. Joo. Joo, ja sitten tuommoinen niin kuin mielipide, vihapuhe ja sellainen, niin toi siis on just, jos mä ymmärrän oikein, niin esimerkiksi sellaista sit se pystyy niin kuin poimimaan sen, tai sen tekstin laatu. Näin. Joo, vihapuhe on vielä ehkä aika helppo, jos se on aika suora. Suoraan sanottu, mutta sitten toki, jos ajatellaan kaikkea faktan tarkistusta vaikka, niin se on jo paljon vaikeampi asia. Totta, ja hirvittävän tärkeä itse asiassa. Joo. No mutta, missä tekoäly sit on hyvä? No, koneen vahvuus yleensäkin on tylsät ja tarkat ja toisteiset työt. Eli kone pystyy ihmistä nopeammin etsimään isosta tekstimassasta jotakin, mitä ihminen hakee sieltä. Ja kone pystyy myös niin kuin väsymättä toistamaan erilaisia, tai siis toistamaan samaa asiaa, ei erilaisia, mutta monenlaisia. Mutta siis kone pystyy toistamaan samaa asiaa sellaista, missä ihminen väsyy ja alkaa tehdä virheitä, niin kone tekee sitä samaa vaan. Ja jos nyt sitten puhutaan tarkemmin kielistä, niin konekääntimet on hyviä esimerkiksi silloin, kun se käännettävä aihepiiri on melko suppea ja siinä on vähän tai tietynlaista sanastoa tai tietynlaista kieltä. Esimerkiksi jo 70-luvulla pystyttiin kone laittamaan kääntämään säätiedotteita. Tämä tapahtui Kanadassa, käännettiin englannista ranskaksi niitä säätiedotuksia. Ja niin kuin nyt voitte ajatella, niin säätiedotteissahan on hyvin tietyt asiat, joista puhutaan, että siinä säätilassa ei ole kauheasti vaihtelua. Ja tietyt fraasit, joilla sanotaan vaikka, että tuulta 10 metriä sekunnissa. Niin sitten kun ihminen tällaista tekee, niin se on ihmiselle aika tylsää, jos sitä tekee päivästä toiseen. Niin kuulin, että ne konekääntäjät kuulemma olivat hyvin ihmiskääntäjät olivat hyvin tyytyväisiä, kun niin kuin tässä kohtaa kone pystyy korvaamaan heidät. Ja he pääsivät muihin hommiin sitten. Toi on kyllä nyt kehtovaa, koska 70-luku sehän ei ole ihan just. Siis tämähän on itse asiassa hyvinkin niin kuin vanha asia, eikä ollenkaan niin uusi, kun tekoäly on tavallaan niin paljon siitä puhutaan tällä hetkellä. Niin 70-luvustahan on 50 vuotta. Joo, ja silloin ne konekääntimetkin oli vähän erilaisia. Veronika mainitsi tässä tämän neuroverkon, niin se on tämä uusin teknologia. Ja tässä on käytetty erilaisia tapoja. Ja se oli sellainen sääntö- ja sanastopohjainen sekään, niin ja sitten aika pian huomattiin kuitenkin, että se ei niin kuin toiminut niin kauhean hyvin. Ja nyt taas tämä neuroverkko toimii ihan toisella tavalla. Se jäljittelee ehkä ihmistä vähän enemmän sitten. Joo, ja kone tai tekoälyhän on tosi hyvä just tuolla siis toisteisissa, vähän ehkä ihmisen mielessä tyylisissä tehtävissä. Ja sitten toisaalta, jos on paljon jotain dataa, mitä pitää prosessoida, niin kuin vaikka valtava määrä sähköposteja, jos pitäisi louhia ne, joihin pitää nopeasti reagoida, niin sellaisissa käytetään esimerkiksi tekoälyteollisuudessa. Tai sitten jos halutaan vaikka tehdä tiivistelmä isosta määrästä asiakaspalautteita, siinäkin kone
voi tuottaa semmoista hyvä, tai ihmiselle hyödyllistä tietoa. Tai vaikka jos halutaan just ravintola-arvioista tai jostain muista mielipiteitä louhii isosta määrästä tekstiä, se on semmoinen aika tavallinen asia, mitä teollisuus edes voidaan tehdä. Ollaan kiinnostuttu siitä, mitä meidät kuluttajat on jostain asiasta. Niin, mä ajattelin, joku esimerkki, tuleeko sinulla mieleen? Joo, no vaikka ehkä se, mitä puhuttiin noista ravintola-arvioista. Joo. Mitä ihmiset kirjoittaa vaikka, millainen on Hämeenkadun rosso, mitä mieltä ihmiset on Hämeenkadun rossosta? Onko siellä hyvää ruokaa, onko siellä ehkä ruuhkaa johonkin aikaa päivästä, milloin ei kannata mennä? Mutta nämähän kehittyy ihan valtavaa tahtia koko ajan. Eli se, mikä oli ehkä 5 vuotta sitten vaan skifi, niin se voikin nykyään toimia. Just vaikka nämä chatbotit on siitä hyvä esimerkki. Niiltä voi nykyään kysyä, että kerro, miten kvanttimekaniikka toimii, ja niiltä saa vastauksen, mikä voi olla ihan oikeinkin. Mutta niissäkin pitää muistaa, että sillä datalla ja ihmisellä, sen menetelmän kehittäjän, on tosi merkittävä rooli. Eli ne on just niin hyviä, kun niistä tehdään, tai just niin hyviä, kuin mitä se data antaa mahdollisuuden, millaisia mahdollisuuksia se data antaa. Aina välillä on uutisissa vaikka siitä, että miten joku chatbotti onkin yhtäkkiä vähän rasistinen tai kiroilee, niin se johtuu siitä, että se on nähnyt se harjoitusaineisto, mitä silloin syötetty, niin on sisältänyt sellaista kieltä. Eli tässäkin ihmisellä ja kielellä ja ymmärryksellä on iso osa. Niin, ihminen on kuitenkin lyömätön niin kuin oikeasti, että se opettaa sille koneelle näin yksinkertaistettuna, miten se, niin kuin, no, miten se ymmärtää. Tai antaa dataa, josta se kone oppii. Niinpä ehkä. Mutta se datan kuratointi ja tekeminen on se, missä pitää olla ihminen mukana. Joo. Ja sitä voi käyttää hyväksi siinä käännösalalla esimerkiksi niin, että kun käännetään tietyn tyyppisiä tekstejä, niin sitten annetaan sille saman aihepiirin tekstejä opittavaksi. Eli esimerkiksi EU:ssa tehdään näin, että kun EU, jossa on yli 20 virallista kieltä, siellä käännetään koko ajan paljon. Kaikki aineisto, olennainen aineisto pitää saada niiden jäsenmaiden omille kielille. Niin siellä käytetään apuna sellaista konekäännintä, jota sitten on tällä lailla trimmattu niin kuin niiden säädöstekstien kääntämiseen. Eli se osaa sitä lainsäädännön aineistoa ja ilmaisutapoja käyttää. Ja mulla on tästä sellainen esimerkki, kun me kokeiltiin opiskelijoiden kanssa kääntää yhtä tekstiä Suomesta englanniksi konekääntimillä. Ja siellä oli sellainen erisnimi kuin Riitta Pyykkö. Niin kumpikin käännin osasi jättää sen Riitta erisnimen sinne erisnimeksi, ei kääntänyt sitä, mutta Pyykkö taas oli sen verran harvinaisempi niin kuin erisnimenäkin, että se ryhtyi kääntämään sitä. Ja nyt se neuroverkkokäännin sitten toimi niin, että kun se ei löytänyt just sitä samaa sanaa, niin se etsi samantyyppisiä sanoja. Ja Google-kääntäjä käänsi sen Pyykiksi, eli siitä tuli Riitta Laundry, ja siinä on yhden kirjaimen ero. Ja sitten se EU-käännin käänsi Riitta Request, eli pyyntö. Just, eli siinä on 2 kirjaimen ero. Mutta oletettavasti EU-teksteissä ei kovin usein esiinny pyykki-sanaa, jolloin siellä ei ollut sellaista sanaa. Mutta tuleeko se sen jälkeen, kun kone on niinku kääntänyt niitä säädösynä muita tekstejä, niin ihmiset lukee ne sitten vielä? Sen jälkeen ihminen kyllä tarkistaa ne. Eli ihminen on niinku täysin korvaamaton toisin sanoen. Ja sitten siellä yleensä se toimii myös niin siellä, että se antaa niitä lausekohtaisia ehdotuksia se kone sille kääntäjälle. Just. Jolloin ihmisen on tavallaan koko ajan siinä prosessissa mukana. Mielenkiintoista. Eli jos työt EU:ssa kiinnostaa, niin myöskin niinku kielen asiantuntijuus, ei niin kuin tulkkaus on ehkä niin kuin se, mistä ihmiset yleensä tietää, mutta sitten siellä on valtava niin kuin koneisto, joka tietenkin, niin nehän on hirveän monimutkaisia ne tekstit. Joo, ja EU-komissio itse asiassa sanoo, että se on maailman suurin käännöstoimisto. Siellä on yli 1500 kääntäjää muistaakseni siellä töissä. Eli siellä kyllä, ja sitten niitä tekstejä käännetään myös alihankintana eri maiden käännöstoimistoissa. Just. Eli myös Suomessa voi päästä EU-tekstejä kääntämään, jos haluaa. Niin, se onkin aika hyvä, koska seuraava itse meidän viimeinen kysymys tässä on nyt niin keskusteluasioissa, niin että jos on nyt kiinnostunut tekoälystä ja konekääntimistä, niin voiko näitä opiskella Turun yliopistossa? Kyllä voi. Eli silloin kannattaa lähteä opiskelemaan jotakin vierasta kieltä tai sitten suomea tai ruotsia ja suorittaa siitä se alempi tutkinto, eli ensimmäiset 3 vuotta opiskelee sitä kieltä. Ja sen jälkeen sitten voi erikoistua käännösalalle
eli kääntämiseen tai sitten tähän digitaaliseen kielen tutkimukseen esimerkiksi. Ja sitten siinä vaiheessa siihen tutkintoon täytyy sisällyttää myös muita opiskeltavia aineita, eli sivuaineita. Niin jos on tälleen tietoteknisesti teknologiasta kiinnostunut, niin sitten voi ottaa esimerkiksi tietotekniikkaa siihen sivuaineeksi, niin sitten on jo valmiina tämmöinen paketti sitä kieliosaamista ja teknistä osaamista. Niin, koska kieli- ja sivuaineitahan niin kuin pääaineen lisäksi, niin jos se on, tulee opiskelee kieliä, niin sitten hän voi vapaasti tavallaan niin kuin rakentaa sellaisen tutkinnon kuin haluaa niin meidän kaikkien tiedekuntien niin muista opinnoista, nimenomaan tässä tapauksessa, niin se on se tietotekniikka. Joo, jännää, että niin kuin, mutta sehän koskee tietysti nyt niin kuin muitakin tutkintoja, mutta kuitenkin täällä meillä, niin toisin sanoen nämä tekoäly ja kaikki tämä, mitä kovasti kehitetään, niin se tarvitsee niin kuin ihmistä mitä suurimmassa määrin. Ja sen, mitä teknisesti niin kuin varmaan tehdään myöskin sit koodaajien ja muiden kanssa niin kuin yhteistyötä, mutta jos ihminen osaa itse molempia, niin se on niin kuin aika hieno yhdistelmä. Joo. Parhaassa tapauksessa osaamista kannattaa olla just molemmista asioista. Ja meillä pystyy opiskelemaan just tosiaan digitaalisessa kielen tutkimuksessa, lähdetään ihan nollista. Ei tarvitse osata ohjelmoida tai tietää, miten tietokone toimii, kun tulee opiskelemaan. Meillä opetetaan helpommasta vaikeampaa perusohjelmoinnista siihen, miten vaikka just neuroverkot toimii ja miten kielimalleja kehitetään. Sitten myös toisinpäin, että jos haluaa sitä tietotekniikkaa opiskella pääaineena, niin sitten sekä käännösviestintää että digitaalista kielen tutkimusta voi opiskella sivuaineena. Niinpä niin, tietysti. Että tavallaan niin kuin kaikki ovet on auki ja vaikka mahdollisuus vaikka mihin. Kiitos. Ihan mahtavaa, koska mäkin ihan innostun, että pitäisikö ruveta opiskelemaan lisää, koska niin kuin nolla osaaminen koodaamisesta. Mutta kiitos teille tosiaan keskustelusta ja nyt voidaan siirtyä yleisökysymyksiin. Hanna on seurannut meidän Q&A-osastoa. Siellä onko tullut kysymyksiä? Joo, taas on tullut mielenkiintoisia kysymyksiä. Ja täällä olisi sellainen, että miten se konekääntäminen ja tekoäly näkyvät opinnoissa ja miten niitä voi opiskella? Joo, no eikö me tuohon aika lailla vastuttiinkin jo, että niitä voi opiskella sekä sivuaineena että sitten pääaineena. Että etenkin sitten siellä maisterivaiheessa sitten niihin voi erikoistua. Niin, eli ensin on ne niin kuin 3 vuoden perusopinnot tavallaan, ja se on se kandidaatin tutkinto, ja sitten maisteriksi, kun erikoistutaan, niin sitten suuntaudutaan tavallaan, niin kuin, onko se silleen? Joo. Hyvä, no mitäs muuta on kysytty? Sitten on kysytty, että mitä työllistymismahdollisuuksia näitä asioita opiskelleilla sitten on? Tosi tärkeää, sitä kaikki miettii. Osaatteko te nyt niin, antaa esimerkkejä, vai onko niitä niin paljon, että mistä aloitetaan? Kieli on kuitenkin niin kuin koko maailma pyörii kielillä tavalla tai toisella. No mulla on nyt semmoinen hyvä kohta, että just eilen juttelin publiikissa yhden meiltä valmistuneen opiskelijan tai tuoreen maisterin kanssa, joka oli palkattu yhteen startuppiin just sen takia, että se osaa sekä kieliä tai ymmärtää sekä kielistä että tietotekniikasta. Okei. Jos he kehittää sitten erilaisia tekoälymenetelmiä, jotka pyrkii kieltä käsittelemällä tekemään asioita. Taitaa olla vähän liiketoimintasalaisuus tarkemmin, mitä tapahtuu. Mutta... Niin, että mä menisin just kysyä, että mikä firma ja mikä ala, mutta joo, mutta toihan on hienoa. Niitä on varmaan itse asiassa, kun tunnettuus lisääntyy, niin ja sana kiirii, niin koska kyllä se niin kuin moniosaaja, niin on aika hienoa. Tuleeko sulle enää mieleen jotakin? No siellä käännösalalla niin on paljon monenlaista muutakin tehtävää kuin vain se tekstien kääntäminen. Eli siellä tarvitaan paljon koordinaattoreita, jotka toimii käännöstoimistoissa esimerkiksi, jotka sitten niin kuin hoitaa yhteyksiä sen asiakkaan ja niiden kääntäjien välillä. Sitten voi toimia terminologina tai erilaisissa viestintätehtävissä. Tämä kääntäminen, niin kuin, kääntäminen valmentaa kaikenlaiseen viestintään, kääntämisen opiskeluun. Mutta me tosiaan tarvitaan tällaisia ihmisiä, joilla olisi niin kuin sitä, sekä sitä kielen tajua, kielen
käytön osaamista ja sitä, sen osaamista, miten kieli toimii, ja sitten sellaista teknistä osaamista. Koska perinteisesti näitä konekääntymiä on kehittäneet vaan ne tietotekniikan osaajat. Ja sitten taas se niin kuin kielen tuntemus on ollut vähemmällä. Et tarvitaan molempia siihen, että saadaan sellainen hyvin toimiva konekäännin aikaan. Niin, se on niin kuin, tietenkin sellainen ihminen on myöskin tehokkaampi yrityksen kannalta, jos sun ei tarvitse palkata niin kuin kahta ihmistä, että sulla on yksi, tai siis tarpeen mukaan ehkä lisätään tiimiin, mutta silti niin on se aika hieno. Joo, ja sitten tulee mieleen tuosta kaikki koordinaattorit ja muut, niin se on niin kuin asiakaspalvelu tai markkinointi, että jos tutkinnossa on mukana sellaisia sivuainekokonaisuuksia, niin se niin kuin, sit alkaa olla aika hieno. Se on niin kuin konekääntimet ja se niin kuin tietotekniikka ja kielet ja markkinointi ja asiakaspuoli, niin palvelumuotoilu, niin sitäkin meillä kaikkea voi kyllä opiskella. No sitten, mitäs Hanna, onko meillä lisää? Meillä on jonkun verran aikaa semmoinen muutama minuutti tässä, niin kuinka, mitä kysymyksiä? No mulla olisi tämä semmoinen, mitä kanssa vähän jo sivuttiin, mutta ehkä tästä on ihan kiva kuulla lisää. Eli kuka näitä konekääntimiä kehittää? Niin, yleisesti. Ehkä nyt yliopistossa, sä mainitsit alussa, että sekä firmat että yliopisto, mutta voisiko sitä, vai onko Leena ajatuksia tuohon? Joo, no. Et minne voisi mennä tavallaan, jos otetaan tuo työllistymisnäkökulma, niin minne voisi mennä sitten töihin tarjoamaan niin kuin osaamistaan, minkälaisiin firmoihin? Joo, no jos ajatellaan konekääntimiä, niin erilaisille kielialan firmoilla on myöskin omia käännössovelluksia tai konekääntimiä, mitä he kehittää just heidän tarpeisiin. Tai sitten erilaiset isommat firmat, niin kuin vaikka ihan Google ja Facebook, tekee tosi paljon myöskin tämmöistä kieliteknologiakehitystä, mistä tulee tosi paljon. Mutta ihan Suomessakin ei se ole pelkästään nämä isot jätit kuitenkaan, että kyllä kaikki tai monilla pienilläkin firmoilla on omia sovelluksia räätälöityy just siihen heidän tarpeeseen, tai mitäs mä totean? Niin, joo, ja monet käännöstoimistot, isot käännöstoimistot, joita on tämmöisiä kansainvälisiä ja kotimaisia, niin monilla on oma käännin. Okei. Ne kehittää sitä niin kuin sitten siinä. Eli ei tarvitse yrittää niin kuin ulkomaille töihin. Joo, ei tarvitse. Niin kuin Suomessa myöskin se on kiva tavallaan kuulla, että täällä on töitä, ja sitten toi EU, tietysti jos tehdään paikallisten, on joka maan niin kuin kieli, käännöstoimistojen kanssa yhteistyötä, niin silloin siinä on, niin kuin, ei tarvitse muuttaa Brysseliin välttämättä, tai no etätyön aikana ei muutenkaan tarvitse. Sitten vielä yksi kysymys ainakin keritään. Onko tullut lisää? Täällä haluttaisiin tietää, että etenkin näiden meidän keskustelijoiden näkökulmasta, niin miten vaikeaa kielten pääaineopiskelu on? Niin, no se tietysti riippuu siitä opiskeltavasta kielestä ja omasta aiemmasta osaamisesta, mutta ei mun mielestä se ole sen vaikeampaa kuin mikään mukaan yliopisto-opiskelu. Ja meillähän on sillain, että joissakin kieliaineissa lähdetään liikkeelle ihan alkeista. Ei tarvitse osata sitä ollenkaan, niin kuin Kiina ja Italia on tällaisia aineita. Ja sitten joissakin sitten niin kuin pitää olla tietty taso, että pärjää niissä opinnoissa, ja sitä sitten testataan pääsykokeilla tai niillä ylioppilastodistuksen arvosanoilla, joiden perusteella haetaan. Eli tavallaan me koitetaan niin kuin sillä pääsykokeilla taata se, että sitten sillä tulijalla on se vaadittava taso, että se pärjää. Että tavallaan on niin kuin suuri kiinnostus jo esimerkiksi nyt niin kuin kehittämiseen näiden tekoälyasioiden tai kieleen, niin ei tarvitse olla niin kuin hirveä ekspertti, että kunhan niin kuin rakastaa oppimista ja haluaa oppia lisää, niin sekin jo melkein niin kuin riittää. Joo, mä sanoisin, että uteliaisuus on tosi tärkeä ominaisuus näissä hommissa, mitä me tehdään ja opinnoista. Joo. Toki sekin, että jossain kohtaa eihän opetteleminen koskaan niin kuin aina silleen itsellään tapahdu. Täytyy siihen joskus vähän vaivaakin nähdä. Mutta silloin, kun on utelias ja kiinnostunut siitä, mitä tekee, niin se on se, mistä kaikki lähtee. Joo, näin se on. Joo. Ja tavallaan niin kuin sillai koko ajan, vaikka olisi valmistunutkin, varmaan niin kuin oppiminen jatkuu. Niin. Voisin kuvitella ainakin tekoäly tai tässä, niin kuin, plus että kielletkin, nehän kehittyy myöskin. Ja toisaalta niin kuin kulttuurit, ja siellä on itse asiassa valtava maailma. Niin kuin, että nythän ei vaan puhuta jostain sanastosta tai kieliopista, vaan niin kuin paljon laajemmin kielen ymmärtämisestä.
Hyvä, onko vielä yksi kysymys? Itse asiassa meillä on muutama 5 minuuttia korkeintaan aikaa tässä. No, aina kiinnostaa, että mitä sivuaineita kannattaa ottaa. Mitä te ottaisitte, jos saisitte niin, nyt aloittaa? Mitä te olette? Se on hauska kysymys, että mikä olisi sellainen hyvä setti? No, ainakin se, mikä kiinnostaa. Se on minusta se lähtökohta, niin kuin Veronika just sanoi, että siitä kannattaa lähteä liikkeelle, mikä itseä kiinnostaa. Sitten jos ei niin kuin oikein kiinnosta mikään, niin sitten voi tietysti miettiä sitä, että mistä olisi mikä olisi hyödyllistä. No, mulla oli itsellä tämä sama ongelma, kun mä tulin 30 vuotta sitten opiskelemaan, että mä halusin niitä kieliä opiskella ja kääntäjäksi, ja mulla oli ranska ja englanti. Sitten mä niin kuin mietin, että mikä se kolmas olisi. Yksi viikonloppu poikaystävän kanssa mietittiin kauheasti. Se ehdotteli kaikkia kasvatustieteitä ja mä olin, että no ei varmaan mitään sellaista. Sitten se heitti, että no tietojen käsittely. Sitten mä olin, että joo, sehän voisikin olla hyvä. Sitten mä menin IT-laitokselle ilmoittautumaan ja aloitin. Sitten suoritin sellaisen suppean sivuaineen sitä, mutta huomatkaa, tämä oli 90-luvulla. Eli silloin ei ollut, niin kuin, internet oli just ehkä olemassa. Niin, jostain. Mutta ei ollut älypuhelimia, eikä ollut niin kuin Googlea, eikä mitään muutakaan. Eli se oli hyvin erilaista. Mutta siitä niin kuin tuli semmoinen jonkinlainen kipinä niihin tietoteknisiin asioihin. Sitten mä valmistuin kääntäjäksi ja silleen olin IT-firmassa töissä ja sitten tulin tänne yliopistolle tekemään tutkimusta ja opettamista. En tiedä, oliko tämä esimerkki mitenkään. Olin koska sä olet nähnyt koko varmaan niin tietotekniikan, koska 90-luvusta on hieman kehittynyt asia. Se on niin elää mukaan siinä historiallisessa ajassa itse asiassa, koska mikään ei ollut itsestäänselvää silloin se, mikä on nyt. Mutta mitäs Veronika vielä tähän loppuun? Joo, no ehkä just se, että yliopistossa on tai ehkä jos on tottunut siihen, että joku sanoo, että nyt sun pitää lukea tätä ja nyt sun pitää lukea tätä, niin yliopisto on vähän erilainen paikka. Eli toki voi koittaa optimoida omia opintovalintoja sitä kautta, että mikä ehkä takaa parhaan tai rahakkaimman työpaikan. Mutta voi myöskin ottaa just ne yhdistelmät, mikä itseä kiinnostaa. Ja ne voikin olla tosi hyviä vaihtoehtoja myöskin. Eli ei tarvitse välttämättä miettiä, että miten joku on aina tehty, vai voi ottaa just ne, mikä kiinnostaa. Jos kiinnostaa kielet ja tekoäly, niin voi lukea kieliä ja tietotekniikkaa ja digitaalista kielen tutkimusta. Ja sitä kautta alkaa rakentaa sitä omaa asiantuntemusta. Joo, ja silloin myöskin sä olet niin kuin täysin uniikki tavallaan niin kuin osaajana, koska joo, jos lukee sitä, mitä kaikki muutkin, niin silloinhan niitä on paljon sitä kilpailua, mutta kun sä rakennat sen niin kuin oman osaamisen niin kuin kiinnostuksen ja intohimon semmoisen koktailin, niin se voi viedä vaikka minne. Niin kuin kielet itse asiassa avaa ovia, mä oon itse sitä mieltä. Ja tähän on itse asiassa hauska päättää. Kiitos kauheasti keskustelusta. Oli mukava jutella ja opin taas lisää tällä kertaa. Ja kiitos myöskin kaikille osallistujille siellä internettilöiden puolella. Ja kiitos myös kysymyksistä. Niitä on aina hauska saada ja nähdään ja kuullaan erilaisia näkökulmia, mikä mietityttää. Eli tässä on nyt tämän syyskauden webinaarit kieli- ja käännöstieteen laitokselta täältä Turun yliopistosta. Ja me jatketaan ensi vuonna perjantaisin samaan tapaan. Ja ensimmäinen webinaari on tammikuun 27. päivä. Ja silloin ensi vuoden puolella webinaarit alkaa 9.30, eli vähän myöhemmin. Ja siinä ekassa webinaarissa meillä on mukana Turun yliopiston alumneja, eli meiltä valmistuneita ihmisiä. Ja he kertoo urastaan kielialalla. Ja sitten muutamia hyödyllisiä linkkejä chattiin Hanna on varmaan laittanutkin. Eli kaikista webinaareista on nyt siis tehty tallenne. Tästäkin tulee sinne meidän yliopiston, Turun yliopiston YouTube-tilille. Sitten laitoksen kotisivuilla voitte tutustua tarkemmin erilaisten eri kieliaineiden hakukohteisiin. Ja siellä myöskin on eri oppiaineiden kuvauksia lisää. Ja suorat linkit hakukohteiden kuvauksiin on opintopolku.fi-sivulla. Tehtävänimikkeet ja urapolkuja voitte katsoa toissa.fi-sivustolla. Ja jos haluat seurata meitä Instagramissa, siis Turun yliopiston kieli- ja käännöstieteen laitoksen tapahtumia, niin ota seurantaan Kieliä Turussa, eli @Kieliä Turussa. Ja kiitokset vielä tästä syksystä. Hyvää loppuvuotta ja etenkin leppoisaa ja mukavaa jouluaikaa. Ja kaikkea hyvää pian alkavalle uudelle vuodelle 2023. Tapaamisiin siis silloin tammikuussa.
Heippa.